Sami Kurjanen Tappara. Viljami Juusola Kärpät. Santeri Haakana Blues. Kalle Ernasti IFK. Iiro Karppinen Kärpät. Tomi Leppänen Pelicans. Aleksi Malinen JYP. Emil Saarinen Lukko. Tobias Vileen Pelicans. Tatu Lindholm Ilves. Elias Valjakka JYP. Atte Lehikoinen Jokipojat. Saku Leskinen Lukko. Kasper Maaranen Blues. Joni Loukkojärvi Saiva. Siinä oli ensimmäinen valinta pakistot. Sitten mennään hyökkääjiin. Jonni Kärkkäinen IFK. Samu Tuomala Kärpät. Jeremi Tammela Kalpa. Sisu Yliniemi Kärpä. Joona Korhonen Ilves. Sitten on Rasmus Ruusunen Viikingi. Viljami Marjala Kärpä. Brad Lambert Pelicans. Mikko Piikki KK. Samu Salminen Jokeri. Klaus Jöki Blues. Ville Niemi Blues. Kukko Laakkonen Pelicans. Otto Mykrä Kärpä. Niko Huhtanen Blues. Werner Miettinen Blues. Jesse Helander JYP. William Sandvik Vikingit. Werneri Ahonen Tappara. Jere Virolainen Tappara. Kasper Terho Vikingit. Hessu Malmsteen Sapko. Otto Jaatinen IPK. Ja Eetu Terho Sopa. Tässä on ensimmäinen onnittelut kaikille, jotka nyt nousi seisomaan. Ja myöskin onnittelu niille, jotka ei noussut nyt seisomaan. Koska teidät ajat on huomioitu ja nyt vaan työnteko jatkuu, niin pääsette laittaa tulta vähän pakarolle näille, ketkä nyt valittiin. Kiitos Pete. Nyt on aika aplodit.